Puhutko sä persiaa? Voitko puhua mulle vähän? Mä osaan persiaa. Ja mun toinen äiti, se on suomalainen, kun mun iskä tykkää valkoinen pillu. Ei, mitä vittu? Mitä vittu? Mitä? Mitä vittu vaikka mulle? Mitä helvettiä? Kato mitä vittu tää tapahtuu, ei oo mitään vittu! Ja asia selvä, no niin, mennään. Ai vittu, tää ei oo vittu flipannu oikeesti. Mä en tiedä kuka vittu tää ei oo, täällä ei oo kaikki muu nyt laaksossa oikeesti.